Ilta. Tai ei sen oikeastaan vielä iltaa, mutta iltapäivää, sanotaanko näin. Kailu. Anna alaan. Minkä? Yhden lait. Pääsen yhden. Ooo, kadang. Kadakäng, no. Kadakäng. Eihän sitä tämmösiä pariskuntia on, mutta ei mitään.
ei mitään sellaista kuin tota. Mitä jossain turistikeskuksissa, niin tota. Täällä on kaikki on pariskuntia, että tota eihän täällä mitään naisia etsiskellä sen kummemmin, että. Ei tällaisille mestoille tulla tota noin niin naisia metsästämään, että tota. Tää on ihan tämmöstä perusoleskelua vaan, että tota. Että. Tämä ei ole Patajaa. Tällaiset mestat, tämmönen mesta, niin ei ole Patajaa. Jepsutiralla ja hyvää alkuviikkoa, kun se nyt sitten on. No, tollasia asioitahan joku voi mietiskellä, jos haluaa mietiskellä, että mitä tollasia juttuja, että tota. Virtaskata tuossa lähetyslaitoksessa, niin tota, mutta kyllä siinä jotain on kuitenkin. Jaa, sulla on semmoiset askeleet.
tulis nyt asiakkaita kauppiaalle, että saisi lähetyksen katselijat katsella, kun asiakkaita tulee kauppiaalle, että no kyllä niitä tulee tossa, mutta no, eipä oikeastaan, mutta kyllä semmoista pientä jomotusta aina välillä on, mutta ei nyt kauhean paljon ainakaan. Iltapäivää. No sitä mulla ei oo, kun mä en ottanut mukaan sitä tuolta Suomesta, kun petasalpaajaa, niin en ottanut mukaan, mutta mitä toi koira nyt tuossa räksyttää, että rupeaa vähän niinku tulemaan pimeää jo. Paljon kello on? 17.52 on kellon aika, niin kyllä pikkuhiljaa alkaa jo hämärtymään. Että vaikkei sen näköjään tuohon lähetykseen näy kauhean niinku, että
tossahan se näyttää ihan valosalta, mutta täällä on jo pikkusen tuommoista hämärtävää, mutta lähetykseen näyttää toi videokuva, että tuommoiselta ihan valosalta, mutta noin on tällaisia juttuja, että näyttää tuohon lähetyskuvaan näyttää ihan valosalta, mutta täällä alkaa olla jo aika hämärää se niin sanotusti, että sehän on tietysti ihan semmonen ihan hyvä juttu, jos puhelimen kuvassa on semmonen suhteellisen hyvä valaistus, niin sehän on ihan hyvä juttu tietysti, mutta antaa niinku sitten taas vähän epärealistisen kuvan, että ja että siivoojat lähti ja okei. Ei, niin oliko se niin, että se mies tykkää siitä Pepsi-limusta vai tykkääkö molemmat siinä pariskunnasta? Jaa, okei. Annoks, jaa. Annoiks sä heille niinku noin tölkit ja pullotkin sitten heille mukaan vai mitä sä Katja tossa? Nehän saas. Joo. No nehän saa siitä hyvät, tai ainakin jonkun verran vielä niinku lisätienestiä, niin kato, ja sitten siinä on semmonenkin hyvä juttu, kato Katja, että kun sä oot
antanut heille niitä tyhjiä tölkkejä ja pulloja, niin sun ei tarvii itse niitä ruveta rajaamaan sinne kauppaan. Että siinä on niinku tällainenkin hyvä juttu. Että Jaha. No kyllä mä nyt en ymmärrä, että... Samoin Katja, että kyllä on ikävä, mutta tää on tällaista vaan, että eiköhän tää nyt tässä. Mä oon ihmetellyt, että mihin ton kauppiaan isäntä on kun se ei tainnut eilenkään olla täällä, että mihinkä se on oikein lähtenyt, mutta no kyllähän se, no johonkin vaan sitten. Että nyt se vaan tuossa yksikseen tököttelee menemään, mutta se isäntä ei ole täällä mestoilla, että mutta eihän se isäntä muutenkaan auttele noissa kauppahommissa ollenkaan, että se isäntä vaan tässä aina yleensä makailee ja juo viinaa, että eihän hän niin kuin kauheasti osallistu tuohon kaupan pyörittämiseen, että Nämä on tällaisia niin sanotusti jänniä juttuja, että heillä on toi kauppahomma ja sitten se isäntä makailee tässä vaan ja kittaa viinaa ja sitten tämä emäntä pyörittää kauppaa, että Nämä on tämmöiset niin sanottuja jänniä juttuja.
No on tällaisia, että emäntä pyörittää kauppaa ja isäntä makaa tuossa noin, jos tällä hetkellä ei makaa, mutta yleensä, että en tiedä mihin hän on nyt lähtenyt, että nämä on tällaisia juttuja vaan, että jota joku ei ymmärrä, mutta noin on tommosia jonkun mielestä ilmeisesti aika tommosia jänniä juttuja, että kyllä se isäntä ilmeisesti kuitenkin tuosta kaupan liikevaihdosta tai siitä jotain saa, että mutta tässä se yleensä makaa justiinsa tässä. Nämä on tällaisia jänniä juttuja ja siellä on tietysti ihan mukavaa, että ihmiset seuraa tuommoisia juttuja, että kun mä pidän tämmöisiä lähetyksiä, että kun se emäntä pyörittää kauppa bisnestä ja se isäntä sitten vaan huilailee ja kittaa viinaa, mutta nytten ei ole näköjään täällä se isäntä, että nämä on tämmöisiä jänniä juttuja, että niin. Nämä on niitä niin sanotusti nimenomaan niitä jänniä juttuja, että emäntä pyörittää kauppaa ja isäntä silloin kun on täällä, niin kittaa viinaa, niin nämä on näitä niin sanotusti jänniä juttuja, että eks ookki nyt. Mm.
On, on nimenomaan on jänniä juttuja, koska tota, sitä on tapahtunut niin kuin, tai se sama juttu on ollut jo niin pitkään, mitä mä hänet on tai heidät on tuntenut, niin se sama juttu, että tota, se isäntä silloin, kun tota, hän ei ole missään työhommissa tai muuta, niin toi emäntä pyörittää tota putiikkia ja sitten se isäntä vaan istuskelee tai makailee täällä ja kittaa viinaa, niin tota, nää on näitä niin pitkään, mitä mä oon heidät tuntenut, että tota. Nää on tällaisia iltaa. No siinä oli ainakin yksi tämmönen kupata virssi, että niin se on oikeastaan aika jännäkin juttu vielä, että se emäntä pyörittää tätä putiikkia ja sitten se isäntä täällä vaan tota noin niin majailee, ne ei ole niinku ollenkaan yhdessä, että se on tosi jännä juttu. Niin, se on se isäntään tota, niin sanottu toimitusjohtaja, että heidän ei tarvi niin kuin yhdessä olla ollenkaan, tota, ilmeisesti, mutta tai sellaisen vaikutelman siitä on saanut, että
Ei, en mä tiedä, en mä tiedä. Nyt viitti mennä hakemaan tältä kauppialta mitään tota. Kun mä vaan haluan istuskella tässä ja tota. Ei mulla mitään oikeastaan mitään haettavaa häneltä, että tota. Tässä vaan niin sanotusti tökötellään menemään, että tota, mä vaan katselen, että niin kuin lähetyskin kattelee, niin mä vaan tässä tököttelen menemään ja katselen, että mitä tuo tapahtuu, että tota, niin kuin lähetyksen katselijatkin, että ei oikeastaan mitään sen kummempaa eroa ole, että Jonkun ajan päästä siirtyy lähetyspiste niin sanotulle bunkerille jonkun ajan päästä, mutta ei ihan vielä, mutta jonkun ajan päästä. Että en ole vielä, vai onks mä tänään ottanut snapsia? En vissiin ole ottanut.
No yleensä tota ne niin sanotut laukkumiehet, niin ne on yleensä tuolla katoksella. Että ei ne yleensä tässä ole kyllä, mutta kyllä sekin vie, tietysti voi olla mahdollista, että tänään vie semmoistakin toimintaa on, mutta en tiedä, mutta yleensä ne on tuo katoksella. Hyvää iltaa. Ei ne yleensä ole tämän kaupan tällä katoksella tai tällä istumapaikalla ei yleensä ole, että ne on yleensä siellä toisella mestalla, että elikkä niin sanotun vuokraisännän katoksella yleensä on, että ei ne yleensä tässä ole. Siinä on semmonen juttu, että tällä kaupalla ei yleensä ole, koska siinä on nykyään on tuossa meikäläisen vuokrakämpän lähempänä on toi putiikki, niin kun mä oon niille sieltä ostanut sitä tuotetta, niin että siellä he ovat jossain. Että jos haluaa niin sanotusti tuotetta, niin että ei he täällä ole. Ei he täällä ole. Tommosen asian takia.
Nämä on tällaisia juttuja, että ihan justiin minäkin lähden siirtymään sinne niin sanotulle bunkerille, nämä on näitä tällaisia, päiväpeitto, mikä se on se päiväpeitto juttu on sitten taas tän naapurin isännän juttu, se päiväpeitto homma mutta kyllä tässä vaan. Pikkuhiljaa vedellään menemään niin sanotusti kämpille. Ja valppäällä muistaakseni, että no nythän mä näen hyvin tästä hiippailla tonne kämpille, niin näen ihan hyvin hiippailla, että toi ajo tuolla mobolla tosta, niin mistäs toi tuon niin sanotusti latin kiin. Kyllä mä näin ihan hyvin
hiippailla tänne niin sanotusti kämpille, että hetkonen tarvii miettiä tollasta hommaa, että joo. Mun tarvii lähteä käymään tuossa läheisemmällä kaupalla tarvii lähteä käymään ja että nää on näitä tällaisia erikoisia juttuja. Käydään nyt ensin pissalla. Minäpä käyn tuolla niin sanotusti putiikissa ja
Nää on tollasia. Onko jankkaus juomaa? Joo, joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Ilmeisesti, mutta... Vaan mulla on vielä, että on mulla vielä totta. Kyllä kai, kyllä kai. No. Joo, on tietysti. On tietysti jankkausjuoma, että... Nää on näitä tällaisia, että tota... Kyllä jankataan ja tota... Joku ilmeisesti ei jankkaa, mutta... Se on sitten heidän asiansa, mutta jos minä jankkaan, niin minä jankkaan, että totta. Nää on tällaisia. Nää on näitä tällaisia juttuja niin sanotusti, että joku ei jankkaa ja minä jankkaan, niin nää on näitä. Tällaisin. No, tommosia. Niin.
se, no, noi on tollasia mielenkiintoisia, että joitain kiinnostaa joku tommonen asia, että kun jankataan ja sitten ei jankata, niin nämä on tällaisia mielenkiintoisia juttuja, mutta kyllä minä jankkaan ihan koko aika, että nää on näitä. Niin, että se oikein miellyttääkin vielä. Joo, kyllä. Niin. Katja, eikö se ole aika tollainen hassu juttu, kun täällä kirjoitetaan, että mä jankkaan jotain asiaa, niin että mistä semmoinen asia siis johtuu, että joku kirjoittaa sellaista, että mä jankkaan jotain asiaa? Tää. Kyllä se sellaista tietysti on, että kyllä minä jankkaan, mutta noin on tuommoisia jänniä juttuja, että häiritseekö se jotain, sitten semmoinen asia. Paremmin näkee, mutta no paremmin näkee tietysti. Ei Mintu, kyllä ne tuolla oli, mutta nyt vaan kaivelin ne tuolta laatikosta, niin kyllä ne täällä on. Mä kävin jo kaupalla, niin en mä sinne uudestaan enää lähde. Tänään on.
No sen takia en ole käyttänyt, kun ei ole tuntunut siltä, että tarvitsisi käyttää, mutta että nyt mä oon huomannut sen vaan, että kyllä tarvitsisi käyttää. Että No on tollasia, että kyllä mä kohta alan jankkaamaan, mutta en ihan vielä. Että jossain kohtaa sitten. Mikähän näissä oli, kun nämä lukulasit, niin kakkonen. Että ei mikään sen vahvempi kuitenkaan, mutta kakkonen muistaakseni. Vai oliko 1,5, mutta korkeintaan kakkonen, niin. Joo, okei. Siis mä ehkä enemmänkin ihmettelen, että minkä takia joitain ihmisiä kiinnostaa tuollaiset ihmeasiat, että sitä mä ehkä enemmänkin tai enimmäkseen ihmettelen, että jos joitain kiinnostaa tuollaiset asiat. Niin, jos jotain kiinnostaa tuommoiset asiat, niin mitä heitä niin kun omassa elämässään kiinnostaa vai kiinnostaako mikään? Tää.
Onko tällaiset sitten tällaiset kirjoitukset, että kun alkoholissa on semmoinen huono puoli, että ihmiset hänen ympärillään kärsivät, niin kärsivätkö sitten tällaisen kirjoittajan ihmiset ympärillä vai mikä se juttu on? No, niin. No. Ja sitten siihen voi heittää saman tien tuollaisen kysymyksen, että jos kirjoittaa tuollaisia juttuja, niin kärsivätkö hänen ympärillään jotkut vai ei? Eikö se ole aika semmoinen selkeä kysymys, että kärsiikö siitä joku, jos kirjoittaa tollaisia juttuja? Niin kärsiikö siitä asiasta joku? En minä rupea tommosia miettimään mitään, mutta ihmettelen vaan, että jos joku tollasta kirjoittaa. Totuuden. Kirjoitapa vielä semmoinen totuus, että oletko työtön vai et? Jos kirjoitat totuuksia, niin kirjoita. No, oletko sitten eläkeläinen? Jos et ole työtön, niin oletko eläkeläinen? Ja sitten se, että mikä ero näillä on. Että onko näillä asioilla joku ero, että onko joku työtön vai onko joku eläkeläinen? Ja jos siinä asiassa on joku ero, niin mikä ero siinä on? Että mikä ero siinä on?
onko siinä joku ero vai ei? Niin. Jos tuollaista ruvetaan kyselemään, niin kysellään nyt sitten, että onko siinä joku ero vai ei. Ja jos on joku ero, niin kertokaa ihmeessä, että mikä se ero on. Niin. Maksaako esimerkiksi työtön, maksaako eläkettä vai ei? Mä tiedän, että maksaa. Ja maksaako eläkeläinen veroja vai ei? Ei. Eikö ne ole aika niin sanotusti jänniä juttuja, että Ja mikä ero näissä on tällaisissa asioissa? No mikä ero tällaisissa asioissa on? Onko tällaisella asialla mitään eroa, että jos Suomen hallitus päättää sellaisen asian, että pienituloisen ei tarvitse maksaa veroa, siis niin kuin, jos on pieni tulo, niin ei tarvi maksaa veroa, ja sitten kuitenkin sellainen, joka nauttii työttömyyskorvausta, niin tarvii maksaa veroa, niin mikä ero näillä asioilla on?
Kertokaa ihmeessä, että mikä että minkä takia hallitus on tommosen päättänyt. Niin, että jos joku nauttii työttömyyskorvausta ja hänen tarvii maksaa veroa 20%, ja sitten jos joku on pienituloinen, niin hänen ei tarvi maksaa veroa, niin mikä siinä on, että minkä takia? Ja jos siinä joku ero on, niin mistä tämmöinen ero johtuu? Niin, tarkoittaako se sitä sitten, että jos joku on niin työttömyyskorvauksella ja hänen tarvii maksaa veroa 20%, että se on sitten epäoikeudenmukaisempaa, jos jolla joku on pienituloinen eikä tarvi maksaa, niin onko näissä joku ero sitten? Ja jos niillä on joku ero, niin mikä se ero on? Eiks noi aika semmosia jänniä juttuja, että semmoinen asia häiritsee vielä joitain ihmisiä, että jos joku on pienituloinen eikä tarvi sen pienituloisuuden takia maksaa eläkettä, niin se häiritsee vielä joitain niinku, ja sitten kun joku on työttömyyskorvauksella ja hänen tarvii maksaa 20% veroa, se ei häiritse ollenkaan. Eiks toi ole aika jännä juttu? Että eikö se ole aika jännä juttu, että jos on työttömyyskorvauksella ja pitää maksaa 20% veroa, ja sitten joku on niin pienituloinen, että verottaja ajattelee sillä, että ei tarvitse maksaa veroa, niin noin aika jänniä juttuja. Että,
Eksookin aika jänniä juttuja, että totta. Ja sitten sekin vielä, että haittaako semmoinen asia jotain vai ei. Mutta se jotenkin vaan tuntuu, että se tuntuu jotain haittaavan. On. Ja haittaako semmonen asia sitten jotain? Noi on tommosia jänniä juttuja, että haittaako tollaset asiat joitain ihmisiä? Tää. Ja jos se haittaa, niin minkä takia? Minkä takia se haittaa, jos se haittaa? Niin ja haittaako se esimerkiksi minua, jos joku on työtön tai sairauspäivärahalla tai jotain tollaista, niin haittaako se minua vai ei? Ei haittaa. Ei haittaa, vaikka joku olisi työtön tai sairauspäivärahalla, niin minua se ei ainakaan haittaa, mutta minkä takia jotain ihmisiä haittaa,
jos minä olen työkyvyttömyyseläkkeellä, minkä takia se haittaa? Eikö ne aika jänniä juttuja, että minkä takia tällaiset asiat haittaa joitain? Kaikkein mielenkiintoisin juttu on ehkä se, että minkä takia tuommoinen asia haittaa jotain ihmistä. Se on ehkä se kaikkein mielenkiintoisin juttu. Niin, en minä tiedä, mutta kuitenkin niin joitain tuntuu haittaavan. Joo, jankkaukset on täällä, että onko nyt näistä chattiläisistä, niin onko joku työttömänä esimerkiksi? Jos on chattiläisistä työttömänä joku, niin haittaako se vai eikö se haittaa? Ja jos se asia haittaa, niin minkä takia se haittaa? Se on niinku se juttu, että jos joku on työttömänä ja se haittaa häntä, niin minkä takia se haittaa? Ja myös se, että jos joku on eläkkeellä, minkä takia se haittaa?
Se on se juttu. Se on se juttu, että minkä takia tollaset asiat joitain haittaa? Ei mulla virallista ammattia, mutta kuitenkin. Tai on, tai ei se oikeastaan virallinen, mutta mä oon silkkipainaja. Painaja nimenomaan. Että mä oon silkkipainaja. Elikkä niin sanotusti seripainaja niin kuin tällaiselta viralliselta ammatilta niin että mä oon viralliselta ammatiltani silkkipainaa, eli paitoja painaa ja sitten tällaista niin sanottua painoalan tuotetta, että se on niinku se virallinen ammatti että mä painan paitoja ja sitten kaikennäköistä tuommoista, niin se on niinku se virallinen että siellä vaan nä on tällaisia juttuja. Se on se virallinen ammatti, että se on se virallinen niin sanottu ammatti, että kun mä oon silkkipainaja tai seripainaja, niin että okei, että tuossa ja että tuossa pitää käyttää sitten tollasta. Tuossa pitää käyttää tollasta juttua tuossa painohommassa, niin, niin,
Ne on niitä meikäläisen niin kuin hommaa. Okei, että tossa tarvii käyttää tollasta systeemiä, että nää on näitä tällaisia. Nämä on näitä tällaisia juttuja, että joku ei tiedä, että okei, tarvii tehdä seula tarvii laittaa tolla ja sitten tarvii tehdä tomme, niin nämä on näitä tällaisia juttuja. Että sitten se tarvii pestä sillä ei saa, niin nää on näitä tällaisia juttuja, että mä oon silkkipainaja. Nämä on näitä juttuja, että siinä hommassa pitää käyttää sitä juttua, että nämä on näitä tällaisia juttuja, että jos on paita vaikka tai jotain tollasta, niin tarvii käyttää sitä ja sitä väriä siinä, niin nämä on näitä tällaisia juttuja. Tällaisia moni ei niin kuin ymmärrä, mutta noin on tällaisia juttuja, että No joo, tuollaisia niin sanotusti ammattijuttuja, että okei, että jos tuommoinen homma on, niin tuollain tehdään, ja sitten jos on jotain muovituotetta tai jotain muuta, että siinä tarvii käyttää tuollaista väriä, jos on joku muovituote ja Nämä on näitä tällaisia niin sanottuja ammattijuttuja, että nämä on näitä justiinsa, että jos joku muovituote on, niin okei, toi kuivuu tossa lämpötilassa aika mukavasti, ja sitten niin jos on toi jotain tuollaista tekstiili juttua, niin se kuivuu
kujuu siinä lämpötilassa ihan hyvin, että ne on näitä tällaisia. Noihän on oikeastaan tommosia, että kyllä tietää. Niin, ja kato, sitten siinä on vielä semmonen, että jos on tekstiilituotetta esimerkiksi tollaisessa hommassakin, että okei, toi on paksusta toi väri, mitä nyt en ole, ja se pitää olla teksopeekkiä tuossa paitahommassa, niin nämä on tällaisia juttuja, että että se on tuossa sitten että tietää mitä väriä käyttää missäkin tuotteessa ja sillain, niin nämä on näitä juttuja. Nämä on näitä niin sanottuja juttuja, että tietää, että mitä käyttää missäkin tuotteessa, mitä niin kuin väriä ja tai mitä tuotetta, niin että tosta ja toi kuivu tuossa lämpötilassa ja toi kuivu tuossa lämpötilassa, niin nämä on näitä tällaisia. Ehdottomasti, mutta kyllä nyt tietysti niin sanotusti tietää, että kuinka tollaan, että jos ehdottomasti tietää. Että kuinka filmi tehdään ja filmiä, kuinka pitkä valotusaika on sille aina, ja sitten että kuinka se pestään se juttu ja kaikki sellaiset, kyllä tietää. Että
jos joku on tehnyt joskus tätä, niin noita silkkipainohommia, niin kyllä tietäjät tietää. Että okei, että tuossa, kuinka pitkä valotusaika ja tota noin, niin kaikki sellaiset pestään sillä ja tota sitten sillä niin kyllä tietää. Tollaset hommat, jos on tehnyt sitä tota semmoista hommaa joskus, niin tota. Ei siinä ole mitään sekavaa siinä hommassa, ei oo, mutta jos on tehnyt semmoista hommaa joskus, niin varmasti tietää, mitä mä tässä sössötän. Että ei siinä mitään sen ihmeellisempää varmaan on. Nää on näitä tällaisia. Joo, ja sitten mä oon tehnyt katsotaan ammatikseni sitä hommaa ja tota, ollut vielä oppisopimuksella siinä firmassa, että tota, että kyllä. Kyllä mä enää sillä lailla tiedän noi hommat, mutta tota. Siinä oli vielä semmonen mielenkiintoinen juttu, että tota, minkä takia mä lopetin siinä firmassa, niin kun se firman tota, omistaja tuli sanoa, että sä oot 5 minuuttia myöhässä, niin tota, mä lopetin silloin ja tota, ja lähdin siellä meneen vaan ja tota, sitten tota, sitten mä menin myöhemmin vielä uudestaan siihen samaan firmaan niin kuin tota, töihin, että hän hyväksyi, että mä menen takaisin sinne, niin nämä on tämmöisiä niin sanotusti jänniä juttuja. Olihan siinä semmoinen tietysti, kun mä tein siellä, niin silloin aikoinaan siinä firmassa mä tein pitkiä päiviä ja että tota, sillä lailla varmaan se tota, se yrittäjä ajatteli, että tota, että kun toi tekee noin pitkiä päiviä ja
käy viikonloppunakin vielä hommissa ja kaikkea tollasta, niin että kyllä kai tota työntekijää kannattaa niin kun pitää hommissa, niin joku semmonen siinä varmaan oli. Noin on tommosia, että. Ei se siinä vaiheessa, ei se palkka varsinaisesti ollut kauhean korkea kuitenkaan, mutta tota. Jonkunlainen kuitenkin, mutta ei se ainakaan mikään korkea ollut, mutta ei se mikään korkea ollut, mutta ei myöskään niin kuin kauhean matalakaan, mutta jonkunlainen kuitenkin, että. Ne oli semmoista. Kun puhut rakkaudesta hiljaa, kuiskaten, niin silloin läheisyytes tunnen lämpöisen kuin maailman. Mä omistan vain tämän tunteen löytää harva ihminen. Yöharsollaan tummuvan maan saa purpuraan me kaksin vaan. Kun puhut hiljaa taivas sen vain kuulla saa. En tiedä maailmassa mitään kauniimpaa kuin hetkittää. Se mieleen jää näin aivan hiljaa tahdon sua. Mä rakastan. Tuli Katjalle. Koska mä tiedän, että
mä tiedän, että hän tykkää tuosta kappaleesta paljon, niin toi oli Katjalle. Aivan hiljaa. Kyllä varmaan soitellaan vielä tämän päivän aikana, mutta mä tiedän vaan, että hän tykkää tuosta kappaleesta aika paljon, niin kyllä me tässä niin sanotusti primpautellaan vielä tämän päivän aikana, että jipsutiralla. Pitäis kohta polttaa tupakka. Noin tommosia niin sanotusti jänniä juttuja, että koska Katja tykkää tosta kappaleesta tykkää niin paljon, niin tykkää myös Rauli Badingista, että nää on tällaisia. Nämä on tällaisia juttuja vaan, että kyllä ne nyt sitten. Nämä on tällaisia juttuja. Vähän saman tyylinen kuin mulla on tästä. Mä tykkään Olavin Virrasta ja nämä on näitä tällaisia juttuja, tykkää mistä tykkää, että päivää. Päivää. Joo, kyllä se nyt alkaa olemaan loppu. Naisiin ei voi pieni poikanen luottaa, ne suuren ikävän pienen sydämen tuottaa.
Ikkunatui ottaa kai pienikin poika illoin saa, sieltä katsoo prinsessa unelmain. O Glendora! Jokuhan sitä ei ymmärrä, mutta joku ymmärtää. Noin. Jebulis. Naisista kaunein, minkä tiedän. Myös pienet rinnat prinsessallani siedän. Hattu on moitteeton ja hyvä myös ryhti vartalon. Ruudun takaa tyttöni katsoo vain. O Glendora! No, näytetään tällaisia juttuja, että joku ymmärtää, joku ei. Taikajuoma. Joo. Partituuria, mikä esimerkiksi voisi olla se?
Tietysti on, tietysti. Sinua rakastan, yö painaa päähäni pimeän seppeleen, jotta en sinua näkisi. Miten taitavat linnut siip. En mä viitti, koska tuossa on sellaiset sanat, että mä haluaisin tommosia Mintulle kyllä esittää, että eikö Mintu vaikka tuossa kappaleessa on tollaset, niin että ei haittaa. No, mutta en mä halua Mintulle tollasta juttua, koska kun siinä on semmoset sanat, että en mä halua sitä. Hän saattaa ymmärtää. En halua niin sanotusti mitä loukkaus juttu. Kerros mulle, Mintu, kerro mulle että mitä sä haluaisit tällä hetkellä niin kun kuulla, niin mä yritän, koska mulla on ois semmonen niin sanottu Mikähän se voisi olla? En mä oikein keksi, että mikä. Mikä se voisi olla? En mä oikein heti keksi. En mä oikein heti keksi, niin että mikä se voisi olla. Kun en mä mitään sellaista niin kuin haikeeta juttua halua. Niin no, se nyt tietysti on oman tyylisensä juttu. Ai niin, ei kun Mintu tykkää tosta paddingistä, niin mikähän se voisi olla? Naisiin ei voi pieni tönen luottaa, se suuren ikävän pienen sydämen tuottaa.
Ikkunaa tuijottaa kai pienkin tyttö illoin saa. Sieltä katsoo prinsessa unelmain. Ruudun takaa, ruudun takaa, ruudun takaa tyttöni katsoo vain. Mikäs, mitä muita noita oli, noita bäddingi? Mitä noita muita olikaan noita bäddingi? Bäddingi juttuja. No, en... Tähdet, mutta se on aika... Aika haikee tota kipale se, mutta Noin vaan tommosia niin sanotusti jänniä juttuja, kun mä tiedän, että kun mä en itse haluaisi tuommoista mitään melankolista hoilata, niin nää on tällaisia. Ei tietenkään, mutta jos Minttu haluaisi kuulla jonkun, ei kai sitä nyt tarvitse. Koko aika niin ulvoo, että ei tietenkään. Sillä ei vois kyllä pikkusen, että vaikka se ei ole koko Rauli Pärinkiä, vaan se on Olavi Virtaa, niin tanssiin jo lähtee toiset, kai kuulet Eevaa. Kun sävel kaunis meille soi, Eeva, niin suurenmoiset on hetket onnen, jotka rakkaus ja soitonten holoi niin kauan viivyit, niin kauan yksin mä katsoin tähtiin ja silloin Eeva muistelin, saavuit ja sylit yksin. Sun kanssas Eeva tanssin kauas taivaan tähtitarhoihin. Katse kirkas avoin, kertoo kaikin tavoin, yhteinen nyt tien. Tämä on, kun soittos väärien
soi laulu viulujen, on kuutamossa välke vallaton. Nyt lumousta mikään ei nyt estäisikään, häipyy kaikki muu ja yksi jää, se rakkaus vain on, ja välke kuutamon on kaikki muu nyt harhaa häipyvää. Lausun nyt sulle hiljaa vain yhden sanan, koska muuta lausua en voisikaan. Eeva. Nämä on aina tällaisia. Toivottavasti en pahattanut Mintun mieltä, mutta nämä on näitä tällaisia niin sanotusti legendaarisia versuja, niin toivottavasti en pahottanut Mintun mieltä. Minttu justiinsa, että toivottavasti en pahoittanut sun mieltäsi tuollaisella, että jos mä laulan jotain tuollaista Olavi Viron kappaletta, niin... No hyvä. Se on erittäin hyvä juttu, että tota... Se on hyvä juttu. Tommosia. Aina välillä tekee mieli tota luikauttaa jotain, niin mutta toivottavasti ei Minttu pahota mieltään siitä, että kyllä kai hänkin kuuntelee joskus jotain, että nää on tällaisia vaan, että ei noista kannata mitenkään tota pahoittaa mieltänsä, että eihän mä nyt sen kummemmin ole mikään, että
Justiinsa näitä saatanan paskoja, että tämä biisi on toi November Rain, Guns N' Roses. Kyllä se varmaan joskus tulee vielä se semmonenkin, mutta kuitenkin.
Mitenkäs se, et kun mä tässä mietin tällaista, mä mietin tällaista juttua, että kun mä yritän tässä miettiä jotain tuollaista. Saas olla ainiaan. Tää liittomme ei kestä, vaan haluan olla kansas ainiaan. Oi Katja, haluan kansasi olla ainiaan. No, nää on tämmösiä. Nämä on tällaisia, siis että haluaisin kanssasi olla ainiaan. Välillä se pelottaa, mutta haluaisin kanssasi olla ainiaan. Oi Katja. Nämä on tällaisia jänniä juttuja. Mun tarvii miettiä tässä, kun justiinsa jotain tollasta, että minkälainen se voisi olla, niin semmoinen, että kuinka se meillä alkoikaan, siitä se alkoikaan, vedeltiin vain menemään,
விரல் தீன் வாயின் மீனாசின் நீன் தோசி பல்யோன் மினசினுவாரகஸ்தான் தோசி பல்யோன். Katja, mä nyt tässä äkkiseltä vaan yritin keksiä jotain, mutta se oli ihan semmonen. Ihan niin kuin niin sanotusti aitoa juttua, että ettei siinä ollut mitään tota sellaista, mitähän mä muuta voisin keksiä. Voi että Katja, minä sinua niin paljon kaipaan. Voisitko ymmärtää, minä sinua niin paljon kaipaan. Oi Katja. Jaa. No esimerkiksi vaikka joku tommonen, ja se toi on ihan tottakin vielä, että minä sinua Katja niin paljon kaipaan, vaikka ei tässä kauhean kauan tullut oltua, mutta kuitenkin niin sinua silti paljon kaipaan, että tämmösiä tota, niin sanotusti jänniä juttuja, että minä täällä tökötän yksikseni täällä kämpällä ja tota, yksikseni tökötän täällä kämpällä, niin olisi ihan kiva olla tota noin niin Mintun kanssa, niin nämä on tällaisia yksinäisyysjuttuja.
Mä yritän vaan keksiä jotain tuommoista, että yritän keksiä jotain kipaletta, että miten mä saisin, miten mä saisin sitä jollain tavalla niin kuin esitettyä sitä, että mitenkä mä sain sellaisen hetkonen. Tango ehdottomasti, että oi kuinka siinä niin kävi. Että jouduimme erilleen, sen sitä en voi tietääkään, Herran Jumala, voi katja minua, minä sinua niin kaipaan. Sinä minuakin ehkä kaipaat. Minä katja sinua rakastaan. Voitko ymmärtää? Minä sinua rakastan. Oi Katja, kerta kaikkiaan. Mä viittis kyllä mulla olisi tuossa mielessä tietysti semmoinen yksi kappale justiinsa tangokappale, mutta se on niin jotenkin semmoinen surullinen, että en mä viitsisi nyt ruveta mitään surullista tässä niin kuin hoilaamaan, että Eikö mä,
mieti just, että mikä se semmonen tangokappale voisi olla, mikä olisi semmonen semmonen, missä ei olisi niin niinku semmoista melankolista pöhinää, niin kun se on niin melankolinen, sitten taas toi justiin sitä toi kappale, mitä mä ajattelin, niin se on niin melankolinen, että en mä viitti ruveta sitä tässä niin kuin onkohan se hetkonen, olisiko se niin melankolinen? Onhan se melankolinen kuitenkin, mutta toi... Ei se varmaan niin melankolinen ole, mutta katsotaan, kun mä tässä... Mikä on taas, kato, kun Reijo Taipale on menehtynyt, niin yksi, mikä hän on tehnyt yhden kappaleen justiinsa, että taivas yllä yötään, nuotiolla viettää, yksinäinen kulkijassa, kunnes aamun tullen taivaltaan hän jatkaa, nuotionsa viimein sammuttaa. Tuli nuotion sammu, eikä lämpöä jaa. Liekki rakkauden kuolee ilman hoivailijaa. Tuli jättää vain tuskaa, mutta rakkaus kaipuun. Sen poltetta en saa rinnasta pois, vaan talletan sen. Nämä on kaikki nämä suomalaiset kappaleet on tällaisia niin kuin kauhean melankolisia, että niin kuin esimerkiksi toi Reijo Taipaleen kappale, toi Sammunut nuotio, niin nämä on kaikki tällaisia niin kuin tosi, tosi melankolisia, että nämä on nimenomaan näitä, että mutta justiinsa Minttu, niin ei sun tarvi ajatella tollaista yhtään mitään, että jos laulaa jotain tuommoista kappaleetta, että älä tuommoisia ajattele, mutta nämä suomalaiset kappaleet on niin tuollaisia melankolisia, että noi on vaan tuommoisia, niin sanotusti tuommoisia, että
Ettei niistä kannata, ettei sellaisista asioista kannata niin kuin ajatella niin kuin sen kummemmin, että kun suomalaiset kappaleet on noin melankolisia, niin ne vaan menee sillä lailla, miten ne menee, että ei kai sitä tarvitse sen kummemmin ihmetellään, että ne on vaan sellaisia, että mutta sitä mun tarvii ihmetellä, että mä lähden pissalle. Tommilla pituuttaa, no hänellä on suurin piirtein saman verran kuin mullakin, eli kun mulla on pituutta 174, niin suurin piirtein saman verran, voi olla pikkusen vähemmän, mutta ei kauhean paljon kuitenkaan. Mutta suurin piirtein semmoista.
tällaisia juttuja nämä ihmiset ihmettelee, että kun lukee jotain saatana ylilautaa, niin tällaisia ihmiset ihmettelee vaan, että nämä on näitä jänniä juttuja, että ihmetellään jotain ylilautaa, niin nämä on näitä jänniä juttuja. Että Eikö se ole aika niin jännää, että tällaisia ihmiset niin mietiskelee jotain ylilautaa ja ajattelee, että se on totuudenmukainen niin kuin media lähde, että tällaisia sitä vaan mietitään. Nämä on nimenomaan just tällaisia niin sanotusti jänniä juttuja. Eikö se olekin nimenomaan? Noi on tommosia jänniä juttuja, että joku ajattelee, että ylilauta on totuudenmukainen media lähde, että nää on tällaisia jänniä juttuja, että No ei tässä ole oikeastaan mitään se kummemmin on ollut pielessä.
Ainut oikeastaan mikä on ollut pielessä tai siis semmoinen mikä ei ole mennyt niin ihan sillä lailla, että sillä yhdellä vähän niin kuin toi juopottelu meni aika pitkälle, niin se saattaa olla ainut, mutta ei mitään muuta sen kummempaa. Ei mitään sen ihmeellisempää. Mitenkäs tällaisilla kirjoittajilla? Että onks kaikki mennyt niin sanotusti ihan normaalisti vai? Jos joku kyselee tuommoisia asioita chatista, niin onko täällä chattiläisillä kaikki mennyt ihan niin sanotusti normaalisti? Sen mä haluaisin oikeastaan vaan tietää, että Mintulla on kaikki hyvin, että sen mä haluaisin kyllä tietää, että onhan Katja, onhan sulla kaikki ihan niin sanotusti hyvin, niin joo, no hyvä. Nämä on tällaisia juttuja, että kun on tämmöinen etähomma, niin on tällaisia totta kai mä haluaisin tietää, että on asiat on ihan kondiksessa niin sanotusti, niin ettei ole mitään probleemaa, niin nää on tällaisia. Mikä höpö, Katja, mitä sä tarkoittat tuolla höpö jutulla, että niin, no, höpö.
Näissä on aina välillä, vaikka äsken kuulu pikkusen tuolta naapurilla, niin tarvii niin kuunnella noita naapurihöpöttelyjä justiinsa, että onko siellä jotain höpöttelyjä, niin tarvii aina vähän tommosia kuunnella, että ei kai siellä mitään kuulu, mitään ihmeellisempää, että nää on tällaisia, ei siellä nyt kuulunut mitään semmoista erikoisempaa niin sanotusti, kunhan vain jotain. Nää on tällaisia, että noin on tommosia niin sanotusti jänniä juttuja, että ei suomalaiset välttämättä ymmärrä tommosia, mutta kun on täällä, niin kyllä sen jollain tavalla ymmärtää, että nää on tämmösiä niin sanotusti jänniä juttuja. Onks esimerkiksi onko Suomessa kellään sellaista tilannetta, että vuokranmaksu on myöhässä, niin onko kellään sellaista tilannetta? Niin, jos on oma talo, niin pitääkö siitä maksaa jotain muuta sen? Tarviiko siitä maksaa mitään yhtiön vastiketta tai jotain sellaista, että tarviiko? No.
No se on hyvä. Se on hyvä juttu se, että ei tarvii semmoisia sellaisia asioita hoitaa. Jätehuolto pitää hoitaa, että paskat viedään pois, niin sillä lailla se menee sitten, että tää. Joo. Ne on tämmöisiä jänniä juttuja niin sanotusti, joitain kiinnostaa tollaset. Joika,
joitain kiinnostaa myös se, että paljonko on työttömyyskorvaus ja paljonko on eläke, niin joitain kiinnostaa myös sellaiset, että eiks nää aika jänniä juttuja? Siinä tietysti on se jännä juttu, että minkä takia sellainen asia jotain kiinnostaa. Että minkä takia sellainen asia jotain kiinnostaa. Ai jaa, ja Levari on rikkinäinen ilmeisesti. No, eiköhän se. Siitä jossain kohtaa selviää.
Nämä on tämmöisiä jänniä juttuja, että hänellä on levari on rikkinäinen. Ei tällaisia ymmärrä kukaan, että Minkä takia mä pelkästään ymmärrän?
minkä tekee mä pelkästään semmoista ymmärrän. Tiedäks mä jotain muutakin vielä sitten? Ja tietääkö tollaset kirjoittajat niin tietääkö jotain? Tietääkö jotkut kirjoittajat sitten jotain, että sitten siinä on semmoinen, että haittaako tällaiset asiat joitain? Jotain kiinnostaa niin kauhean paljon, kun tässä kylällä koira haukkuu, niin jotain kiinnostaa niin kauhean paljon, että mutta eihän se mitään haittaa, että haittaako vai ei, että se vaan siellä raksuttelee menemään, että
vai mi dà minto, että joitain tällaiset asiat niinku kiinnostaa. Ja sitä mä ihmettelen, että minkä takia se jotain kiinnostaa. En minä mitään pyykeitä tai mitä se. Se kirjoittaa, ei tietenkään. Tuommoisia, joo, jotain kiinnostaa tuommoinen.
se on oikeastaan varmaan semmoista, mitä että jokainen miettii, mitä miettii. Eikä se enää mitään ihmeellisempää. Tarkoittaa sitä, että